Saavutettavuus on keskeinen käsite, joka tarkoittaa sitä, että sähköisten palveluiden ja sovellusten on otettava huomioon eri käyttäjäryhmien tarpeet. Suomessa noin 1/5 väestöstä kokee haasteita digipalveluiden käytössä, ja pian voimaan tuleva lainsäädäntö velvoittaa sekä julkisia että yksityisiä toimijoita varmistamaan palveluiden saavutettavuuden. Miksi tämä on niin tärkeää? Saavutettavuus ei ole vain lainsäädännöllinen vaatimus, vaan se on myös eettinen kysymys. Kaikilla ihmisillä, riippumatta heidän kyvyistään tai rajoitteistaan, tulisi olla mahdollisuus käyttää digitaalisia palveluita. Tämä tarkoittaa, että verkkosivustojen ja kauppojen on oltava helppokäyttöisiä kaikille, myös niille, joilla on näkö- tai kuulovamma, oppimisvaikeuksia tai muita esteitä. Saavutettavuuden parantaminen myös laajentaa asiakaskuntaa ja lisää myyntiä, koska saavutettavat palvelut ovat kaikkien mielestä miellyttävämpiä käyttää. Kesäkuussa voimaan tuleva digipalvelulaki velvoittaa, että kuluttajille suunnattujen verkkokauppojen tulee olla saavutettavuusvaatimusten mukaisia. Yritysten on nyt ryhdyttävä toimiin varmistaakseen, että niiden verkkosivustot ja verkkokaupat täyttävät saavutettavuusvaatimukset ennen määräajan umpeutumista. Laki edellyttää yrityksiltä omavalvontaa verkkokaupan saavutettavuudesta, ja ensimmäinen askel on suorittaa saavutettavuusauditointi, jossa arvioidaan nykyisten palveluiden saavutettavuutta. Tämä auditointi auttaa tunnistamaan mahdolliset puutteet ja kehitysalueet, joihin on syytä kiinnittää huomiota. Auditoinnin tulosten perusteella yritysten on laadittava suunnitelma havaittujen puutteiden korjaamiseksi. On tärkeää huomata, että saavutettavuus ei ole kertaluonteinen projekti, vaan jatkuva prosessi, joka vaatii säännöllistä seurantaa ja päivitystä. Saavutettavuusauditoinnin perusteella laaditaan myös verkkokaupaan nähtäville saavutettavuusseloste, jossa kerrotaan palvelun saavutettavuuden tasosta sekä mahdollisista puutteista. Tämä seloste on tärkeä, sillä se lisää läpinäkyvyyttä ja auttaa käyttäjiä ymmärtämään, mitä he voivat odottaa palvelun käytöltä. Saavutettavuusselosteen avulla yritykset voivat myös osoittaa sitoutumisensa saavutettavuuden parantamiseen ja asiakasystävällisyyteen. Yritysten on tarjottava käyttäjille myös palautekanava, jonka kautta he voivat raportoida ongelmista tai haasteista, joita he kokevat palveluiden käytössä. Tämä palautekanava on olennainen osa saavutettavuuden varmistamista, sillä se mahdollistaa käyttäjien äänen kuulemisen ja auttaa yrityksiä ymmärtämään, missä parannuksia tarvitaan. Yrityksen on myös itsenäisesti ilmoitettava havaitsemansa saavutettavuuspuutteet valvovalle viranomaiselle Traficomille. Tekniset vaatimukset saavutettaville digipalveluille on määritelty eurooppalaisessa standardissa ja WCAG-ohjeistuksessa. Nämä ohjeistukset tarjoavat selkeät suuntaviivat siitä, mitä tarkoitetaan saavutettavilla verkkosivustoilla. Kaikkien verkkosivustojen on täytettävä vähintään A- ja AA-tason vaatimukset, jotta ne ovat saavutettavia ja käyttäjäystävällisiä. Tämä tarkoittaa muun muassa sitä, että digitaalisen sisällön on oltava havaittavissa, hallittavissa ja ymmärrettävässä muodossa. Saavutettavuuden takaamiseksi yritysten on myös kiinnitettävä huomiota siihen, että sisältö on riittävän toimintavarmaa eri asiakasohjelmilla avustavat teknologiat mukaan lukien. Tämä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että verkkosivustojen on toimittava hyvin sekä perinteisillä tietokoneilla että mobiililaitteilla, ja että ne ovat yhteensopivia erilaisten lukulaitteiden ja muiden apuvälineiden kanssa. On myös hyvä muistaa, että saavutettavuus ei ole vain tekninen kysymys, vaan se liittyy myös sisällön suunnitteluun ja käyttäjäkokemukseen. Verkkosivustojen ja kauppojen on oltava visuaalisesti selkeitä ja helposti navigoitavia. Tämä tarkoittaa, että värit ja kontrastit on valittava huolellisesti, fonttien koon on oltava riittävä ja linkkien ja painikkeiden on oltava helposti tunnistettavissa.
Käyttäjäystävällinen suunnittelu on avainasemassa, kun pyritään varmistamaan, että kaikki käyttäjät voivat hyödyntää verkkopalveluita vaivatta. Yritysten on siis syytä aloittaa valmistautuminen jo nyt, jotta ne voivat täyttää saavutettavuusvaatimukset ennen määräajan umpeutumista. Tämä ei ainoastaan auta välttämään mahdollisia sanktioita, vaan se myös parantaa asiakaskokemusta ja lisää asiakastyytyväisyyttä. Saavutettavien palveluiden tarjoaminen on kilpailuetu, jolla erottautua markkinoilla. Yhteenvetona voidaan todeta, että digipalvelulain saavutettavuusvaatimukset ovat merkittävä askel kohti tasa-arvoisempaa digitaalista maailmaa. Yritysten on tärkeää ymmärtää, että saavutettavuus on jokaisen oikeus ja se tuo mukanaan myös liiketoiminnallisia etuja. Valmistautuminen näihin vaatimuksiin on välttämätöntä ja se alkaa nyt. Älä jää jälkeen, vaan ota askel kohti saavutettavampaa tulevaisuutta ja vieraile Supervisorin kotisivuilla